Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me mennään testaamaan vähän M3:lla, ajetaan jääradalla. Ja täältä löytyikin aika paljon porukka paikan päältä, jotka on myös samaa kivaa harrastusta täällä tekemässä. Niin tänään tuutte näkeen jääratavetoa autoilla. Aika paljon täällä on jo porukkaa ja sieltä tulee Juuso messiin ja siellähän porukka jo vähän veteleekin. Siitä lähtee taas lisää porukkaa menemään sinne. Eli täällä on hyvä köyri kasassa tänään. Aurinko paistaa, keli on viimeisen päälle. Katsotaan miten noilla normin astoilla M3 täällä jääradalla pärjätään tänään. Kunhan ei upota. Vitun kova tuolla pakulta. No niin, nyt mennään testaamaan vähän jäärataa M3. Voi perkele. Vähän jännittää, toivottavasti ei upota. Yllättävän hyvin ne nastat pitää täällä. Yllättävän mukava. Vitsi, tää on jees. Oi vittu, tää on jees. Yllättävän hyvässä kunnossakin tälleen. Ai tässä olikin vähän tiukempi kurvi. No, parempi vedetäänkin tämmöstä vähän tunnustelua. Ei nyt ihan hirveen töyssynen kyyti oo. Täytyy katsoa vähän miten nämä menee nämä kurvit täällä. Missä menee se rata? Ai se on tossa se rata. Nyt menee ympäri. Ei mene. Ei mennyt ympäri. Lähti puskeen etupää niin perhanasti. Tähän kurviin. Nyt menee natisti. Oho. Siinä olikin vähän kovempaa tuo lumi. Kyllä se vähän kolahti, mut tehtiin joo pepelikkua tohon roomeen. Täytyy katsoa, ettei helma lähtenyt autosta. Tuli vähän lunta syli. Täytyy kyllä varoa noit reunaa. Jep. Joo, mut Tsekata ettei autoon tullut mitään. veri yhdessä kohtaa, siinä oli vähän korkeampaa lunta, niin siihen kylki edellä. Auto kunnossa, ei mitään vaurioita. Ei ollut mitään, ei lähtenyt helma. Joo, mentiin semmoseen ton korkuseen helmaan, niin vähän oli kovempaa lunta, niin vähän kolahti kyllä, mutta onneksi olisi varmaan joku vanne tai joku, joka kolahti, että helma ainakin on vielä paikoillaan. Saatana.
Hypätään Juspen kyytiin, katsotaan miten kitkoilla päästään vetää. Eli tämmönen auto on kyseessä. Hyvää päivää, täällä oli joku jääkyyritys. Joo, No niin. Let's go. Ai että me driftataan yhdessä broski auringonlaskuun. Ai että, on tää komiaa. Tää on tätä isojen miesten leikkiä. Kyllä on komiaa vetää. Nyt nautitaan kaikki ilot irti, kun vihdoinkin on oikeesti kunnon pakkaset ollut, et on jäätä. Niin. Ai että lumi pöllyy kivasti tätä. Ai että. Ai että se on komiaa. Vielä vauhtia. Ai että vauhti kasvaa. On tää kyllä, kuulkaas äijät ja naiset. Hienoa hommaa. Parasta hommaa, mitä miehet voi tehdä housut jalassa. Sanoisinko näin? No niin, ja Bemari ilmoitti läsnäoloa. Bemari ilmoitti meille nyt jotain. Ei oo moottoritikalla, Sulje pois ja... Se auto automaattisesti jo. Pakko saada siihen 100. Joo. No niin, nyt on jo vähän vauhtia. Nyt on siellä 90. Ikkuna kiinni. Ei saatana. Vittu. Onneksi rupesin laittaa ikkunaa kiinni, olisi muuten tullut aika paljon enemmän tonne kyytiin lunta. Se oli nopeaa reagointia. Se oli hyvä lopetus. Kyllä, se oli hyvä lopetus tän auton tälle rundille, niin viedään tää auto ottaa vähän lepiä ja sit jatketaan hommia. No niin, kiitos kyyreistä, oli hyvä kyyti. Hyvä kyyti, kiitos bro. Nyt M3. Joo, nyt vähän seuraavaa pulkkaa alle ja homma jatkuu. We have a problem, tää vaan sutia. Tää vaan sutii. No niin, lähdetään hakemaan vauhtia. Mitkä mietteet, kun pääsee nyt oikein vauhdin kanssa menee jäällä? On ihan helvetin kovaa. Lippiski lentää saatana päästä pois, kun on ikkunat auki. Mennään niin kovaa vauhtia. Meinas tossa 110 vauhdista lähtee vähän hanttusta, mutta saatiin pidettyä hanskassa homma. Sitten otetaan toiseen suuntaan vauhtia ja sitten vedetään, koitetaan nyt vetää siihen yli 100 vauhdissa vähän lönöä.
vauhdissa lönössä täällä merellä auringonpaisteessa. Kyllä on viimeisen päällä. Jumalaut, sehän luisus ja nyt ei liiku enää mihinkään. Let's go, by the people! When they brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they at they best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When they brought it back home, yeah. Bought a watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Ain't no one doing the shit that we doing. Ain't nobody moving the way that we moving. Hop out the Sprinter and shoot us a movie. We pull up the packs and then get us some jewelry. Rocking the newest, but that shit ain't new to me. Watch how I do it, you think that it's two of me. They just be fluffing and that shit is foolery. Coolin', but that shit ain't cool to me. I'm as hot as it gets. Yeah, they not on the list. Shot of success. Hit nothing but net. Yeah. Said they hit the rim. Changing my number and took out the sim. I'm on my hustle, I'm back in the gym. I could be humble or I could go in. I go for the win. We got it next. That's how you finesse. We come for they next. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When they brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone. They not a threat. Tell them reset. When they at they best, we still not impressed. Did it all on my own, yeah. When they brought it back home, yeah. Bought a watch with the stones, yeah. Caught them watching my throne, yeah. Yeah, bitch, I'm young and I'm turning. If you play with my money, then your ass get burned. I done came on the bench, I just waited my turn. I done jumped out the journey and Jay in the third. If you want it, I said you can get it confirmed. We done got the whole stadium like we the one. Ain't it no wrong? This shit is done. But no need nigga here just for Suhinaa vaan kuuluu kun lumet valuu putkien päälle. Niin, nyt on maestro Joel täällä M3 ratissa vähän testailemassa. Pääsee Joelkin vähän fiilistelemään. Kyllä se ainakin 360 pyörähti. Otaanko te kertaalleen vielä uuden, niin mä otan video tässä näin. Toi meni hienosti. Jees, me koitetaan kerran vielä. Loistavaa.
No niin, sieltä se Juuso saapui. Vähän oli testissä M3. Miltäs nyt tämä peli maistui? Hyvät soundit sisälle. Nätisti menee pötköön, se ei tarvitse paljon painaa kaasua, koska teho löytyy. Pakko saada itselle tämmönen. Noniin. Että. Noniin. Ei varmaan kauaa mene, niin tehdään kontsaa 2 M3 kanssa ja ehkä jopa saman värisen kanssa. Saatte nähdä sitten oikein kaksin kerroin tätä herkkua. Nyt on varmaan autokuume taas vähän noussut vielä entisestä. Yes. Mut hei, tässä aika pitkälti niin oli nyt sitten tää meidän jäärata-testauspäivä. Tultiin siihen tulokseen, että piikkirenkaat me todellakin tarvitaan näihin peleihin. Ei saada tarpeeksi kovia vauhteja ja reeniä vaan se kans vaatii tää homma. Mut kiitti oikein paljon, että olit messissä meidän kanssa täällä jäällä. Ja tosiaan ota tili haltuun niin et missaa kaikkea siistiä mitä tullaan tekemään. Mut eiköhän siinä ollut tää kerta ja palataan taas ensi videon merkeissä. Adios amigos!